Tervetuloa tämän päivän tarinaan. Kuuntelemme yhdessä, luemme yhdessä ja opimme yhdessä. Tämän päivän tarina on Omena ja lapsi. Oli kerran pieni poika nimeltä Leo. Eräänä kauniina syysaamuna Leo päätti mennä puistoon. Aurinko paistoi lempeästi ja puut olivat täynnä keltaisia ja punaisia lehtiä. Leo rakasti syksyä, koska silloin maa tuoksui hyvältä ja ilma tuntui pehmeältä poskilla. Kun Leo käveli pitkin pientä polkua, hän huomasi jotakin puun alla. Se oli punainen omena. Omena näytti tuoreelta ja kiiltävältä, aivan kuin se olisi juuri pudonnut puusta. Leo kumartui, nosti sen käteensä ja hymyili. Voi miten kaunis omena, hän sanoi hiljaa. Leo tiesi, että ennen kuin hän voisi syödä omenan, hänen täytyy pestä se. Hän juoksi puiston vesipisteelle ja pesi omenan huolellisesti. Vesi valui hänen sormiansa välistä ja aamun kylmyys sai hänet hieman värisemään, mutta hän piti omenasta kiinni kuin pienestä aarteesta. Juuri silloin hänen ystävänsä Mila käveli paikalle. Hei Leo, mitä sinulla on? Mila kysyi. Leo nosti omenan ja sanoi iloisesti. Löysin tämän puun alta. Mila hymyili, mutta Leo huomasi jotain. Milan kasvoilta puuttui tavallinen ilo. Hän näytti vähän surulliselta. Onko kaikki hyvin? Leo kysyi. Mila kohautti hartioitaan. Minulla ei ollut tänään eväitä. Unohdin ne kotiin. Leo mietti hetken. Hän katsoi punaista omenaa, josta vesi vielä tippui. Sitten hän teki päätöksen, joka sai hänen sydämensä tuntumaan lämpimältä. Hän rikkoi omenan kahtia ja ojensi toisen puolikkaan Milalle. Jaa kanssani, Leo sanoi lempeästi. Milan silmät suurenivat yllätyksestä. Oikeastiko? Sinä annat tämän minulle. Totta kai. Yhdessä syöminen on hauskempaa. He istuivat penkillä jaloissaan syksyn värisiä lehtiä. He söivät omenan hitaasti ja juttelivat koulusta, peleistä ja lempipiirustuksistaan. Mila alkoi nauraa ja hetken kuluttua Leo alkoi nauraa myös. Se oli vain yksi omena, mutta se teki heidän aamustaan kauniin. Ja niin Leo oppi, että pienikin hyvä teko voi tuoda paljon iloa, sekä ystävälle että itselle. Tarina loppu, mutta nähdään seuraavaan tarinaan.